Se on retroykä täällä, morjens. Edellisestä videosta on nyt pikkusen aikaa kulunut, mutta ei se mitään, palataan nyt kehiin. RC Pro M-pelin muodossa 1987 Rare duunas tämän Nintendo Entertainment Systemille, ja aika kova suosio tällä pelillä on nykypäivänä. Tosi monet arvostaa tätä, niin kuin retropelaajat arvostaa tätä, ja mä voin hyvin ymmärtää, että miksi. Ihan niin kuin ensimmäiseksi, jos lähdetään siitä, että kuunnakaa näitä ääniä. Nesin äänipiirillä toi vesilätäkön loiskahdus, renkaiden kirskuminen, siis kaikki tää ihan järisyttävää. Miten ne pystyi saamaan noin hyviä aidon kuulosia ääniä? No nyt mä olin vasta kolmas, koska mä kirskuttelin renkaita koko tämän reissin ajan. Mutta siis ihan uskomatonta kamaa, että saatiin tollaista ääntä aikaiseksi Nesin äänipiirille. Siinä kun nämä äänet on periaatteessa melkein pelkkää piippausta ja silti toi renkaiden kirskuminen, vesilätäkön loiskahdus ja no siis kaikki muukin auton äänet ja kaikki tietenkin. Mutta erityisesti nämä kyseiset ääniefektit. Unbelievable. Eli siis aina kun päästään kolmen parhaan joukkoon, niin pääsee etenemään seuraavaan raceen. Ja sitten jos jää kolmen ulkopuolelle, eli siis neljänneksi, niin sitten tulee game over ruutu ja sitten pääsee koittamaan vielä kerran. Tai pääsee koittamaan siis uudestaan vielä sitä, että pääsisikö nyt uudestaan. Uudella yrityksellä, mitä mä nyt höpötän täällä, uudella yrityksellä pääsisikö kolmen parhaan joukkoon. Mutta tietenkin, niin kuin nyt tässä lukee auto tuossa auton päällä, kun mä jään neljännelle siellä. Mikä erityisen hyvä meikä ei tässä ole. Joskus mä kyllä osasin pelata tätä aika hyvin, mutta kyllä nuo retropelitaidot, jos ei niitä oikeasti ylläpidä, niin ne ruostuu todella nopeasti. Super Sticky Tire sit alla ja pikkuhiljaa level apataan tässä, kun päästään, saadaan voittoja alle. Miten siinä Cars-leffassa opetettiin, että kun käännät tarpeeksi kovaa oikealle, niin auto kääntyy lopulta vasemmalle. Ai, en päässyt nuoliin nyt. Ai, että oli tasainen. Se oli nyt pikseleistä kiinni. Tuosta kulmasta oli itse asiassa edes vaikea nähdä, että kumpi siellä itse asiassa oikeasti oli ensimmäisenä. Tietokone se laski nyt näin, että hän, mutta I would make the case, että mä voitin sen oikeasti. Noihin punaisiin nuoliin on osuttava, jos mieli voittaa. Ei se mitään, siellä on nyt pari hopeisia tullut putkeen, mutta otetaan kaikki mitä saada, kunhan ei jäädä neljänneksi. Nyt käy kyllä huonosti. Mun auto lähti vielä väärän suuntaan tykittämään tossa. Ei, kyllä me saadaan kiinni se pääjoukko sieltä näköjään. Ei hätää. Tää on uskomaton, tää grafiikka. Tää on periaatteessa niin kuin harmaalla piirretty
tie tonne ja vihreällä piirretty nurmikko. Ja se on riittänyt. Noin autot on itse asiassa yllättävänkin yksityiskohtaiset. Jos otetaan huomioon se raudan taso, mikä silloin oli käytettävissä. Mä tykkäsin siitä, kun vaikka silloin 80-luvulla teknologia oli mitä oli, niin mä silti tykkään tästä, että miten silti tämmöistä niin kolmiulotteista tai kolmiulotteisen tuntusta tavaraa on saatu toteutettua. Kyllä siinä on jätkät joutunut miettimään aika tarkkaan, että mitä voidaan saada ja mitä ei voida saada tähän näin, ja sitten niistä on tuote syntynyt. Raren vanhoja pelejä pidetään suuressa arvossa nykyään, mutta toden sanoakseni siellä on Rarella on myös paljon sellaisia pelejä, jotka ei ehkä ole ihan niin hyviä. Chet on mun nimi nyt vaikka. En jaksanut kirjoittaa Yka. Mä en enää muista, millaiset monipelit ominaisuudet tässä oli. Saiko tässä nelinpeli vai kaksinpeli vai miten se meni? Sillä oli muutenkin tämän tyyppisiä pelejä. Vitsi, kun mä en muista, mikä se yksi peli on, mitä mä pelasin kaverin kanssa ihan sikana. Siinä ajettiin... Mitäs yrittää etsiä, mikä sen pelin nimi oli. Se oli kanssa tosi hyvä. Siinä ajettiin kanssa samankaltaisesta kuvakulmasta tälleen vähän ylhäältä päin. Mutta siinä ajettiin semmoisella niin kuin off-road-radoilla enemmän. Ja muistaakseni jollain, jos ei nyt ihan niin kuin rekan tapa sillä, mutta semmoisella ehkä jollain kirpuilla tai maastoautolla tai jollain. Mä en muista enää nimeä. Olisikohan sen nimi ollut vaan 4x4? Vai sekoitanko mä nyt tän johonkin muuhun? Mä ehkä sekoitan sen johonkin muuhun. Sitten oli tietenkin Super Nintendolla oli Rock'n'Roll Racing, joka oli myös vähän samankaltainen. Ja no sitten tietenkin Micro Machines on vähän tätä samaa linjaa toki. Mutta siis erityisesti monipelinä maittavaa tavaraa tällainen. Micro Machines V3 oli meikäläisen lemppari silloin. PlayStation 1 ajoilla. Sitä tuli kyllä väännettyä. Ja Nintendo 64:lläkin tietenkin, mutta mulla oli Pleikka-versio. Mä en muista, miten se meni Pleikka-versiossa, mutta Nintendo 64:llä on 8 pelaajan monipeli. Se on aivan mahtava. Eli kunhan se ensin... Ai, se nousi just sieltä mun eteen. Eli siis kunhan se ykkönen on vaan päässyt maaliin, niin kisa loppuu siihen. Just näin. Eli nyt se ykkönen pääsi maaliin ja olin sillä hetkellä neljännellä siellä, niin se tietää mulle game overia. Aha, nyt alkaa näköjään alusta. Kyllä tämä huomattavasti hitaampaa on nyt kun alkoi alusta ja menetin kaikki mun power-upit. Sieltä otetaan nimittäin voittaa, napsitaan vaan nyt. Vetäisi taas 3 kultamitalia tästä putkeen. Toi on siisti efekti, kun toi ajaa tohon öljyllä ehkä, niin se auto lähtee spinnaamaan ja sitten vaan pyörii tonne pusikkoon. Just näin. Oi.
Ei, en edes päässyt. Olisi ollut tärkeä päästä siinä kakkoseksi. Ei nyt tullut kyllä. Ei voi olla iloinen tähän. Ai, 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 ai. Toi on kans mahtavaa, että miten mä pystyn vaan lähteä ajamaan väärään suuntaan. Aika monissa tällaisissa peleissä se oli estetty. Mutta hei meillä. Rare pisti tän tapahtuman. Nyt mä oon kierroksen jäljessä, obviously. Hyvä käyttää kaikki kontinuit tässä näin vaan pelleillessä. Mulla on semmoinen ongelma pelatessa, että mä olen niin kuin ihan täys perfektionisti, kun mä pelaan. Ja olen aina ollut. Silloin NES-aikoina, kun mä pelasin, niin jos mä jouduin käyttämään kontinuen jossain kohti, missä mä en vielä ollut valmis sitä käyttämään, jos oli liian helppo kenttä, niin mä suljin konsolin ja aloitin koko pelin alusta ja halusin saada ne kaikki kontinuet säästettyä. Ja toki tää nyt oli tietenkin NES-peleissä tarpeellistakin, koska kontinuet oli elintärkeitä vaikeimmissa kentissä. Mutta nyt jos mä ajattelen sitä oikeasti sillä tavalla, että ihan, niin kuin ihan rehellisesti, että okei, mä kuolin nyt kentässä 3, joka ei ole vielä niin vaikea, mä menetin sen takia nyt yhden mun kontinuen, mä aloitan koko tämän pelin alusta, niin on se kyllä melkoisia hermoja vaatinut. Ja tietenkin se oli niin kuin NES-era oli sitä, ja kaikki ketkä siihen aikaan on elänyt, niin tietää sen, että semmoistahan se oli. Jos halusit päästä Star Warsin tai Turtles 2 läpi, niin ne kontinuet oli oikeasti säästettävä niin kuin vaikeimpiin kenttiin, mutta en tiedä, kyllä se vähän tuntuu synkältä nykyään oikeasti aloittaa koko peli alusta ihan vaan sen takia, että mun kontinuista, mä menin yhden kontinuen. Mutta tämä itse asiassa niin kuin jatkuu mun elämässä edelleenkin, koska mä en, jos mä pelaan vaikka räiskintäpeliä, niin mä en vaan suostu käyttämään raketteja tai granaatteja tai muuta tällaisia niin kuin tehokkaampia aseita. Mä yritän vaan käyttää niitä pyssyjä, missä mulla on panoksia paljon, jossa panoksia saa helposti kerättyä lisää. Ja sitten usein mulle itse asiassa se käykin niin lopulta, että se kenttä loppuu. Ja mulla on kaikki niinku raskaammat panokset ja aseet vielä täysin käyttämättä. Mutta sitten se kenttä loppuu ja seuraavassa kentässä ne menettää ja joutuu keräämään uudestaan. Ja sitten mä oon vaan niinku säästellyt niitä turhaan, enkä ole siis hyödyntänyt ollenkaan, joten tämä on mulle itselleni hyvin rasittava luonteen piirre, että mä en tajua, miksi mä teen niin. Aina välillä mä yritän sanoa itselleni, että käytä nyt niitä raketteja, käytä nyt niitä granaatteja tai mitä tahansa, mutta en mä tiedä, mä olen pihi, mitä tulee superaseisiin, niin mä olen pihi. Ai, nyt on hirveätä taistelua. Kolmanneksi. Ei nyt ihan toivotulla lailla mene. Tätä peliä mä itse asiassa pikkusen treenasin tässä ennen kuin mä rupesin tekemään video. Ihan vaan, että en nollaisi itseäni, mutta kyllä mä nyt tässä on kovasti nollaamassa silti. Ei mulla ollut ohjuksia. Mä olin ihan varma, että mulla oli ohjus. Mä olin, että nyt mä tussautan molemmat siitä. Mutta ei. Hei, miksi mä oon out? Eiks tonne jäänyt yksi vielä mun perään?
Ei kai sit jäänyt ja nyt mä kyllä tipun. Ei mahda mitään. Ai siinä on kaikki. No ja ykköseksi. Ei mä mukaan, mä jää tonne nurmikoille. Ei. Voi voi voi. No niin. No se seinä nousi taas sieltä just mun eteen. Tien on se pysty. Toi out-teksti, mikä tuossa vilkkuu. Se ei ihan hirveästi auta, koska sit mä rupeen vetämään täällä ihan naula päässä ja silloin mä ajan huonommin. Mun pitäisi oikeasti yrittää heittää se mielestä ja keskittyä vaan niin ajamiseen. Ei, miksi tuonne on se aina mun tielle toi ja miksi mä en ikinä yritä edes väistää sitä. Huhhuhhuh, oli likellä. Ei, nyt mä menen siihen semmoiseen moodiin, että mä panikoin vaan seuraavaa mutkaa. Mä yritän ennakoida sitä koko ajan ja sit mä... Sit kun se tulee, niin mä käännyn väärään suuntaan tai mä en käännyn ollenkaan. Nyt on kyllä vaikea saada se joukko kiinni, sieltähän se näkyy jo. Pohjukset. Oli vielä yksi kerta siellä, mä luulin se loppui jo. Ei mä kierrän niin ulkokaarteessa, kun voi vaan kiertää. Nyt on kyllä vaikea saada kiinni se porukka. Otan sen kiinni. Ei, noin lähellä jäi. Kyllä. Mutta hauskaa sen parissa oli. Tässä oli siis RC Pro M. Suosittelen kaikille. Kannattaa oikeasti hankkia ihan mahdottoman mukavaa pelaamista. Ja seuraava video ei todennäköisesti tule olemaan niin pitkä aika kuin nyt näiden kahden edellisen videon välillä on ollut. Olen pahoillani siitä, mutta kanava pysyy kyllä pysyy aktiivisena. Eli muistakaa tulla tänne Retroika-kanavalle uudestaankin videota. Videota tulee nyt tästä lähtien taas aktiivisemmin. Kiitos katselusta ja ei muuta kuin morjens ensi kertaan.